Nyt ollaan melontaretkellä Ylikitkajärvellä, joka sijaitsee Kuusamon ja Posion kunnissa. Ja nyt en olisi varma, kummassa kunnassa on tällä hetkellä. Mutta saavuin tänne eilen illalla itse asiassa aika myöhään ja pistin teltan tuohon pystyyn. Ja nyt aamulla sitten laittelin aamupalat sun muut kahvit ja tolleen. Ja sitten myöskin tutustuin tuohon vieressä olevaan tuohon tukinuittolaitokseen, mikä on silleen jännä homma. En tiedä, onko ainutlaatuinen Suomessa, mutta homman nimi on se, että Ylikitkajärvi on 240 metriä merenpinnan yläpuolella, eli se on niinku, onko Suomen korkeimmassa pisteessä oleva tämmönen suurjärvi vai ainakin yksi korkeimmista. Ja tässä on aikoinaan ollut tukin uittoa ton tommosen vedenjakajan yli, eli tossa on tämmönen ränni laitos, josta on nostettu tukkeja tonne ja sit siirretty vedenjakajan yli Livojärveen ja sieltä sitten taas eteenpäin jonnekin, mutta aika mielenkiintoinen. Mielenkiintoinen homma heti tähän kärkeen, mutta nyt olisi muutama päivä aikaa. Mä en ole päättänyt sen tarkemmin, että miten kauan mä täällä oon. Mennään ihan fiilikseen ja säiden mukaan ja kaiken tämmöisen mukaan. Ja mulla on muutamia karttapisteitä tuolla, että missä sitten on oletettavasti kartan mukaan ja sitten parin saamani vihjeen mukaan niin hyviä leiripaikkoja. Mutta mä laitan tästä kamat kanoottiin ja auton parkkiin ja lähden tonne päin. Ja laitahan se tosta kanavatilaukseen, jos on uusi kanava sulle, niin hommaa sillä sipuli, niin kuin sanotaan. Ja niin tervetuloa vaan messiin! Silleenhän tää on jännää, tää ollaan pitkästä aikaa olla tälleen järviretkellä, kun on tullut tehtyä noita jokiretkiä, mikä on silleen kuitenkin, mistä mä tykkään oikeastaan kaikista eniten. Ja tuli vaan siitä mieleen, että esim. Adam Schultz ja Jim Beard on sanonut, kun niiltä on kysytty jossain podcastissa, että mikä on ollut niinku pelottavia hetki jollain melontaretkellä, niin ne on aina poikkeuksetta kyllä puhunut siitä, että ison selän ylittäminen ja sitten jos tuleekin tuulen puskii yhtäkkiä tolleen, niin se on silleen periaatteessa kaikkein vaarallisinta, jos vertaa koskiin ja tolleen. No totta kai vähän riippuu sitten laskijasta, että onko ne kosketkin vaarallisia, mutta siinäkin voi lyödä päänsä ja ties mitä, mutta se, että jos kaatuisi keskelle selkää kanootin kanssa, niin se on sitten vähän silleen ikävämpi. Tää on tosiaan Porosaaren nokka ja Isokarin niemi tai Liemen kärki tässä. Aika hieno, tosi hieno paikka ja mä tässä niinku ensimmäisenä kuitenkin nappaan tosta lounaan naamariin. Ja kello on kuitenkin 2, melottuu 9 kilsaa, niin en tiedä, jäisikö yöt tähän näin. Kattelen tässä vähän ympärille ja jonkun verran kuitenkin tuulee tuolla ja sitten näin poispäin. Tää on vaan aivan mahtava paikka kyllä jäädä myöskin yöksi, niin harkitsen kyllä vakavasti tätä. Joo, mä oon päätökseni tehnyt. Mä jään tähän yöksi, koska onhan tää nyt aivan niin kuin mahtava paikka. Biitsi tässä ja tosi hyvä telttapaikka tässä. Ja tännehän tultiin rentoutumaan. Tän reissun tarkoitus oli silleen rentoutumisreissu ja mulla on paksu kirja mukana, uusi kirja mukana, mitä mä en ole vielä aloittanut edes. Ja mikä se mukavampaa kuin vetää sitä teltta tähän näin justiinsa. Ja teltta tähän biitsin viereen pystyy ja just kattelin tässä puita, jossa edes tarpin tohon ja istuskelin siinä tarpialla tuolissa ja lukis kirjaa. Ja joo, näin tehdään.
mä oon silleen aktiivisesti koittanut opetella sellaista asiaa kuin, että olisi ja ei tekisi mitään. Mä oon vähän sellainen ihminen, että mä helposti turhaudun tai silleen, että jos ei ole niinku mitään tekemistä, niin sitten on silleen, alkaa sormet naputtaa ja tälleen. Ja sitten joskus kotonakin, jos ollaan vaikka vaimon kanssa päätetty, että nyt seuraavana viikonloppuna ei tehdä mitään, niin sitten se silleen kuulostaa tosi niinku mukavalta ajatukselta, mutta sitten mä oon aina silleen, mä en niinku yhdeltoista niinku jo ala aamupäivällä ja miettiä, että mitä me tehdään, että ei. Et mä en vaan osaa olla tekemät yhtään mitään, ja sit mulla on niinku leirillä tai tälleen niinku retkelläkin tyypillisesti vaikeuksia. Sen takia mä yleensä aina melon suhteellisen niinku silleen myöhään mielellä, että sit jäis sitä iltaa mahdollisimman vähän, koska sit mä oon silleen vähän niinku, että mitäs nyt tapahtuu ja tälleen, niin nyt on just hyvä niinku aika sitäkin treenata. Mä ajattelin just, että mä otin kiikarit tosta messiin. Ajattelin lähteä tuonne niemen kärkeen vähän katselemaan tuota maisemia. Siellä näkyy vähän tuntureita tuolla vastarannalla. Mä en edes tiedä mitä. Siis näkyisi jotain just lintuja tai jotain. Tuossa meni itse merikotka, mutta enpä saanut kuviin. Niin tää pesii niitäkin, mutta... Sellainen mielenkiintoinen jännitysmomentti tässä hommassa on, että tuulee aika paljon tuolla selällä tällä hetkellä, ja sitten huomiseksi on luvattu vielä kovempaa tuulta. Nyt kun mä äsken katsoin, niin norjalaisen äpin mukaan 8 metriä sekunnissa ja puuskat 14, niin se on vähän sellainen keli, ettei avokanootilla paljon liikuta. Niin saapi nähdä, mitä huomisen sitten käy, mutta eipä siinä mitään. Toisaalta niin kuin mä äsken sanoin, niin että pitää opetella nauttia siitä hetkestä, missä on, ja ilman sellaista niin kuin kiirehtimistä joka paikkaan, niin mulla on alun perin sellainen suunnitelma, että mulla ei ole minkäännäköistä reittisuunnitelmaa tähän hommaan, vaan menen puhtaasti vaan sen fiiliksen mukaan tälleen. Jos se on huomenna semmoinen fiilis, että ei huvita tonne selälle lähteä, niin sitten lähdetään ja sitten ollaan tässä näin ja käydään vaikka kävelemässä tuo vähän. Tää on tätä Porosaarta, Porosaaren nokkaa, mä en tiedä mitä tuolla niin kuin on sitten. Jos tonne päin lähtee kävelemään, onko siellä jotain niin kuin silleen katsottavaa, mutta taas kerran tässä hoidetaan verenpainetta, vaikka ei ole minkäänlaista ongelmaa verenpaineen kanssa, mutta on se vaan totta, että tämmönen vaikuttaa hyvinvointiin aika paljon, että pääsee olemaan yksin ja luonnon rauhassa ja tälleen. No, maistetaas. Mikä meininki? Ihan törkeen hyvää. Testatkaa noit valmisriisejä, etenkin toi... Ei ole maksettu mainos, mutta Risellan lime korianteri riisi sopii tähänkin niinku siis huhkuun. Onkin todella hyvä, ja nyt on taas hienoa, kun on syksy, että ruoka säilyy parempana tai niinku ei mene pilalle.
kesäretkellä yksi huono puoli on se, että kaikki pilaantuu. Niin nyt on taas se, että voi alkaa kuljettaa kaikkea herkkuu mukana. Kylläpä väsyttää jo, vaikka kello on vähän 8 vasta. Vesi tuolla pauhua ulkona ja meikäläinen pie yrittää sinnitellä, ettei ihan heti viitti ruveta nukkumaan, koska sit se tarkoittaisi sitä, että herättäisi joskus 4 yöllä ja aamuyöstä, niin se nyt ei ehkä ole ihan kauhean kiva juttu. Niin koitan tässä vielä pysyä hereillä ja lukea vähän kirjaa ja ehkä katon YouTubesta jonkun pienen retkivideonkin tässä, mutta joka tapauksessa niin sanotaan tässä hyvät työt ja sitten nähdään aamulla taas aamupala ja aamukahvin merkeissä ja uusi päivä ja katsotaan mitä huomenna tapahtuu. Hyvää yötä. Huomenta vaan. Heräsin tuossa hetki sitten 15 minuuttia sitten ja keitin kahvit ja tulin takaisin tänne telttaan ja kello on 7:15 ja järvi pauhua tossa, mutta mä kävin hakemaan tuon riistokameran. En ole oikeasti vielä kattonut, mitä täällä on, koska mä otin myös ton nettiyhteyden siitä, tai sen 4G-yhteyden pois. Niin katsotaan, onko tullut mitään kameralle. Tää on ollut retkillä nyt mukana muutaman kerran. Ideana on just se, että kun mä oon aina miettinyt, että onkohan teltan liepeillä tai teltan vieressä varsinkin, niin käykö koskaan mitään eläimiä. Kun välillä kuuluu kaikkia rapinoita ja tommosia, niin sitten mä ajattelin, että olisi mielenkiintoinen homma. Mielenkiintoinen homma ne kuvata, mutta täälläpä ei ole mitään. Se siitä, mutta aina ei voi voittaa. Tulipa rehellisesti vaan näytettyä tämäkin homma, mutta joo, jos joku on ihmetellyt jollain aikaisemmankin videolla, tai Ivalojoella ainakin jollain, niin mä laitan tän nykyään kiinni aina. Aina kun mä laitan teltan pystyyn, niin mä laitan sen joko kuvaamaan sitä ihan telttaa, tai sitten jos se on silleen niin kuin eläinten kannalta taktisesti niin kuin huono paikka, niin sitten laitan sen johonkin toiseen paikkaan, mutta mun pitää vaan laittaa se jotenkin silleen, että mä muistan ottaa sen aina joka aamu siitä mukaan, niin mä en sitä sen takia uskalla kauhean kauas viedä leiristä, mutta kuitenkin silleen, että mä laitan siihen aina joku melan pystyyn, että mä muistan sen sitten niin kuin siitä, mutta joo, sellainen homma. Katsotaan, mitä tässä nyt tehdään. Tuuli ei tunnu yhtään laantuneen ja katselen tässä vähän kaikessa rauhassa sääennusteita ja tällaisia ja tehdään päätöksiä sitten tämän päivän kulusta ja tälleen. Tässä kun kokkaillaan aamiaista ja samalla laitan lounaan ruokatermariin, niin pieni shoutoutti tälle firmalle, joka on Tactical Foodpack. Nämä on Virossa toimiva tämmönen retkiruokafirma ja nämä on tehnyt ainakin mitä Instagram-päivityksestä niin kun päättelin, niin ihan omaan piikkiin, niin tukenut Ukrainan armeijaa 30 000 ruokapakkauksella ja sen takia näiden saatavuus oli vähän heikko tuossa kesällä. Nyt näitä saataas kuluttajatkin ja mekkimies.comissa on ihan älytön määrä näitä vaihtoehtoja. Ja sitten mä tiedän, että siellä on muutama tai aika paljonkin keliaakikkoja tai ylipäätään syö gluteenitonta ruokaa, niin 20 gluteenitonta vaihtoehtoa löytyy myös. Ja nehän on niinku lisäaineettomia ja sitten ainoastaan niinku luonnollisista niinku raaka-aineista. Et kun lukee tätä tuoteselostetta, tässä on tämmönen possupata riisillä, niin täällä on siis riisiä, sianlihaa, porkkanaa, sipulia, tomaattipyrettä, suluissa tomaattia, vesi, sokeria, suolaa ja mausteita. Eli ei mitään mitään sellaisia niinku mistä ymmärtäisi. Niin sitten maku on musta aika hyvä ollut noissa kaikissa mitä on maistanut. Et jotkut on mennyt vähän ainakin tuossa ruokatermariksi sellainen mössöksi, että se on niinku näyttänyt vähän siltä, että hohojaa, että on aikamoista vauvaruokaa. Mutta sitten kuitenkin yllättänyt se maku siinä, että se ei ole sitten haitannut se rakenne ollenkaan. Mutta
Mutta toi nyt sillä varauksella, että mä oon näitä syönyt siis ruokatermarin kautta ja ne on hautunut siellä monta tuntia, että ne on varmaan sitten ehkä vähän sellaista niin kuin kokkareisempaa ja kiinteämpää sit, jos huitaisee 10 minuutin päästä sen. Mutta halusin vaan sanoa tosiaan, on olemassa firmoja, jotka pistää tuotannon seis ja myynnin seis sen takia, että halutaan tukea hädässä olevia, niin siinä mielessä eikä toi nyt siis sinänsä kaukana ole toi Virokaa, että ei se ei ole siis suomalaista lähiruokaa, mutta eipä kovin kaukaa kuitenkaan. Alkuperäinen suunnitelmahan oli, että mä olisin tänä aamuna lähtenyt painaa tuonne Koillisen suuntaan tuonne isolle selälle ja tuonne muihin maisemiin tästä, mutta tällä hetkellä tuulee niin paljon. Nyt on luvattu semmoista 7 metriä sekunnissa ja 6x14 ja kun mä katsoin tuonne mihin suuntaan tästä pitäisi lähteä, niin se on vähän semmoinen, että en lähe. Se onkin tehtävä nyt itse asiassa sillä tavalla, että mä käyn ilman kamoja ensin tekemässä pienen testilenkin, koska tää on vähän paha tää aallokka tässä ihan heti lähtiessäkin. Ei kannata tehdä mitään tyhmää. Mulla on kuiva puku kuitenkin, ettei siinä mitään. Mulla ei mikään toisaalta kiire. Harmi vaan, kun on pistänyt kaikki kamat ja nippuun, että jos nyt tulee päätös, että jäädäänkin tähän. Mutta mä käyn ensin vähän meloa tuolla, kierrän ton niemen kärjen, mistä ei näe tästä oikein, että mitä siellä takana, miltä siellä näyttää. Tollain nyt vähän tunnustele fiilistä. Ja katsellaan kohta sit lopullinen päätös vielä. Taitaa olla niin, että mä en lähde tänään mihinkään. Niin kuin mä vähän eilen vähän ohdastin, että saattaa tälleen käydä. Niin ainakin nyt alkuun. Katsotaan, että jos tuuli tyyntyy jotenkin tässä päivän edetessä, niin siitä ehkä. Joo. Aivan tänään. Tällä kertaa. Ei voi kyllä silleen ihmetellä tätä järveä siinä mielessä, että mä en ole nähnyt edelleenkään yhtäkään venettä, saatika ihmistä, mutta kuitenkin tätä selkää, kun tässä tuijotellut tai tätä avautuvaa järvimaisemaa tässä katsellut koko päivän, niin luulisin, että olisi nähnyt edes etäältä yhden veneen, mutta ei. En ole nähnyt yhtään mitään ja tosi sellainen olo, että on saanut olla rauhassa täällä. Vähän käynyt jopa pikkasen tylsäksikin, kun ei ole päässyt tosiaan melomaan. Ja tein tuossa äsken voi leivät, kello tulee 5 tässä. Ja söin mä tuossa lounaakin jo aikoja sitten. Ja iltaruoka ehkä siinä 6 pintaan, niin alkoi vähän hiukoon. Niin piti voi leivät tuohon tehdä väliin. Mutta mä oon tosiaan lukenut koko päivän tätä kirjaa. Arktis-kirjaa, Ville-Juhani Sutinen. Ja ihan mielenkiintoinen kirja silleen, että tää ei ole silleen, niin kuin on muitakin aiheesta olevia kirjoja lukenut, niin tämä on silleen hauska kirja, että tässä on omia matkakertomuksia ja historiaa ja vähän niin kuin kaunokirjallista kerrontaa ja tosiaan niin kuin vähän silleen kriittinenkin kirja ainakin tässä alkuvaiheessa, en ole lukenut vielä, mitä mä nyt olen lukenut, vähän reilu 100 sivua, niin kannattaa lukea, suosittelen.
tulee näitä kirjasuosituksia aina siinä mielessä, kun mä aina luen näitä retkillä, niin mukava aina kertoo, mitä mä oon lukenut. Ja niin, tässä on kyllä ihan mielenkiintoinen kirja, jos arktiset alueet kiinnostaa. Ja nimenomaan sieltäkin kantilta, että mitä se oikeasti on ja mihin se on menossa se homma siellä. Että meillä on kenties vähän vääränlainen kuva, kun jos ihan niin kuin googletatkin sanaa arktis, niin siellähän tulee niin kuin puhdasta valkoista maisemaa ja lunta ja jääkarhuja ja tolleen, niin se on vähän silleen toisenlaista ehkä ja tälleen. Joo, eikä tässä muuta kuin vähän on ollut silleen tekemisen puutetta, kun mä oon vähän semmonen ihminen, että mä en oikein pysy paikoillaan, mutta tänään on ollut pitänyt pysyä ja toisaalta on ollut kyllä ihan kivaa ja mä oon ottanut paljon stillikuvia ja näin, niin oli kai siinä. Toi tuuli sen lisäksi, että se on vähän hyytynyt, niin se on kääntynyt. Eli kun tuuli vie päivällä pohjoisesta, niin nyt se on kääntymässä tuolta etelän kantilta puhaltamaan. Ja se tarkoittaa, että tässä leirissä, jossa on ollut itse asiassa aika me ollaan oltu aika tuulensuojasta, siis minä olen ollut aika tuulensuojasta tässä hiekkarannalla. Ja tuolla toisella hiekkarannalla, missä mä oon tässä parkiin otteeseen käynyt, niin on tullut sitten vähän sitäkin enemmän. Se on tuolla pohjoisen puolella, mutta nyt selvästi alkaa tuulea tässä niin kuin mun rannalla, kun se tuuli kääntyy tuonne etelän puolelle. Ja vaikka se sinänsä on niin kuin lieventynyt toi tuuli, niin se alkaa vaan vaikuttaa tässä vähän enemmän. Kitkajoki kuittaa ja kiittää, eli kiittää ja kuittaa tällä kerralla. Ja kauhea tuuli tuli illaksi, mutta kello 7 meikäläinen pesi jo tässä hampaita ja laittelin mennä tuonne telttaan ja katsoa vähän Yle Areenasta Lars Olsen ja kaissa on sallittu, jos on tämmöisellä. On kuitenkin päiväkirjat kirjoitettu moneen kertaan ja luettu tuommoista ihan analogista kirjaa, niin katsotaan vähän Olsenin seikkailu. Ja se on se Kanada-homma, se 20 vuotta vanha juttu, mitä mä en ole vielä nähnyt. Vaan sitä, se jäi kesken tossa kotona, niin ja muutenkin siellä on uudetkin 2022 jaksoja. Mut joo, aurinko laskee tässä ja hieno ilta sinänsä, mutta kyllä mä nyt oon tätä järveä katsellut tämän päivän tarpeeksi jo, että mä menen tonne telttaan ja huomenna päästään melomaan pitkästä aikaa ja tekee kyllä hyvää, täytyy sanoa. Toivottavasti tää tuuli tästä tyyntyy, itässä ainakin tyyntyy, mutta jatketaan aamulla. Hyvää yötä. Huomenta vaan. Kello 7.30 oli kylmä yö ja jouduin laittaa vähän lisää vaatteita päälle, muun muassa untuva takia. Mä oon täällä 3 vuoden ajan bussilla liikkeelle ja ei tuntunut riittävän sitten ollenkaan. Ja sitten mä huomasin myöskin että tossa on reikä, että täällä on untuvia vähän pitkin lattioita ja tolleen, niin mulla on 2 sukat ja 2 merinokerrastoa ja vielä toppatakki päällä, niin just silleen oli silleen suhteellisen mukava ja sain nukuttua, mutta oli kyllä ollut taisi mennä ihan pakkasen puolelle, ainakin tuntuu siltä, mutta sitä ne on aina nämä syksyn reissut, että jossain vaiheessa se ensimmäinenkin pakkasyö koittaa ja täytyy sitten siirtyä seuraavalla reissulla talvimakuupussiin. Tai vähän lämpimämpää makuupussia. Silleen olipa kaukaa viisas ja otin kahvinlaittokamat tuohon absidiin ja seuraavaksi keittelen kahvit.
Ette arvaakaa, miten kivalta tuntuu olla taas vesillä. Vaikka kyllä tollanen välipäiväkin on silleen tavallaan, kun se tulee yllärinä, niin tavallaan aika kiva homma oli, mutta jos ei itse taju pysähtyä, niin kyllä se luontoäiti sitten kertoo, että nyt on syytä jarruttaa ja pitää välipäivää. Ja oli aika hauskaa, vaikka oli vähän tylsää meikäläisen mielenlaadulle, mutta kuitenkin sain kirjoitettua, sain kuvattua paljon ja luettua kirjaa ja tälleen. Oli ihan jees. Ihan jees. Nyt tultiin kyllä kohtalaisen kuvan kauniille paikalle, Muikkusaarille. Ja tässä olisi tarkoitus vähän pysähtyä ja vähän kuvailla ja tsuppailla. Ja otan tuosta ruokatermari esiin ja syön lounaankin ja tolleen. Mutta kylläpä alkoi aurinko paistaa ja keli vähän muuttui. Mulla on kahdet tykitkin jalassa. Laitoin sen viime yö jälkeen, kun olin niin horkassa. Niin jalkaa täytyy vähän vähentää vaatetusta niiltä osin. Ja mutta oikein kiva tommonen syksy, syyspäivä. En tiedä, varmaan, ei ole lämpömittaria, mutta varmaan sen nollan jälkeen niin noussut lähemmäs 15. Tuntuu, että on yli 10 astetta lämmintä. Ihan uskomattoman hieno paikka. Täällä on tosi paljon kaikkia tällaisia hienoja pieniä saaria, missä on hiekkarannat kaikissa ja leiripaikkoja. Ja kyllä mä suosittelen jokaiselle. Ja mulla jäi kyllä täytyy sanoa, että se eilisen mönkään menneen päivän jälkeen, niin jäi vähän revanssin tarvetta tähän paikkaan, että tänne tullaan kyllä ihan ehdottomasti uudestaan vielä, mutta tää on semmoinen paikka, missä riittää kyllä koluttavaa kyllä parillekin eri reissulle tai sitten yhdelle tosi pitkälle. Mä tein yhden emämunauksen, mä en ottanut aurinkolaseja ollenkaan mukaan. Silloin lähtiessä näytti niin pahalta toi keli kaikille päiville, että ja sit jäi ottamatta. Täytyy ehkä tehdä semmoset mehtämikkolasit, mitkä siellä oli muistaakseni Kaldo Aivissa. Niin te tiedätte, ketkä olette sen videon nähnyt, niin mistä on kyse. Käydäs kattoo Karhusaaren autiotupaa. Se ei ole kovin pitkällä kyllä kello on aika vähän, mutta en tiedä jäänkö sinne yöksi, mutta käyn ainakin kuitenkin kurkkaamassa ja sitten tässä on lähistöllä yksi semmoinen toinenkin paikka, minkä mä oon merkannut karttaan niin yöpymissaareksi. Se on tossa aika lähellä, niin täytyy katsoa vähän kelloa ja tämmösiä juttuja, että mitä tässä aikoo tänään tehdä vielä ja tolleen. Käydään ensin toikon katsastamassa, että miltä se näyttää. On kyllä hieno päivä ollut. Yhden kalastusveneen tuossa on nähnyt pörräs tuossa. Varmaan uisteli kuhaa tai jotain, mutta ei ole muuten ollut ketään missään. Aika hienoa.
Tänähän on ihan hieno. Hieno tupa. 13.9. käyty viimeksi. Tänään on 21. Tosi hieno paikka, mutta taidan silti jatkaa matkaa, kello on sen verran vähän ja sitten kun mä katson kartasta, niin tosiaan tossa lähellä yksi mielenkiintoisen näköinen paikka, niin mä käyn ainakin sen tsekkaa vielä ja muutenkin vähän tekee mieli meloa kuitenkin vielä tänään. Ennen kuin menee sitten pistää leiriä pystyy tolleen, niin lähdetään supiin täältä, niin hieno paikka, suosittelen kyllä, jos oot autiotupaa vailla niin tällä järvellä, niin onpa hieno paikka kyllä ja kaikki tulipaikat ja vessat ja kaikki. Vimpan päälle. Kiva on sinne aurinkolasi. Eiköhän se tästä pilvisty taas. Tullaan kyllä jälleen kerran niin upealle hiekkarannalle, ettei ole mitään järkeä. Tultiin Savisaareen ja ei voi muuta kuin ihmetellä tätä. Kattokaa nyt tätä ympäristöä tässä, kun tää on kuin Riviera lois. Tässä olisi aika flättiä tuommoista niinku telttapaikkaa aika useammallekin teltalle, mutta tuossa on tuommoinen, oliko se Ruunaan tuppi niminen kartalla, aika hauskan näköinen paikka. Niin käydään katsoa ihan siellä on laavukin, niin mä haluan nähdä sen ennen kuin mä laitan tähän leirin pystyyn, koska se saattaa olla jotenkin aika hieno paikka. On kyllä tosi hieno paikka, mutta kuten kuvasta näkyy, niin laavu on kyllä parhaat päivänsä nähnyt. En tiedä, mikä on sen tarina, mutta tosi hieno tämmönen niin laguuni tässä ja hieno retkikohde, jos täällä päin liikut, niin suosittelen kyllä ehdottomasti, mutta kyllä toi mun hiekkabiitsi tuolla vetää kyllä tälle vertoja, eli ei siirretä kamoja ainakaan tänne näin, vaan harkitaan sitä paikkaa ja mietitään, mitä tässä tehdään, niin kello ei vielä ole paljon, 2:50, mutta tää ideahan tällä koko retkellä oli se, että ei pidetä mitään kiirettä eikä lasketa kilometrejä, vaan nautitaan olemisesta. Ja nyt kun on tällainen päivä, niin mikä siinä? On tää vaan elämää. Täytyy olla kiitollinenkin siitä, että et voi tällaisille reissuille lähteä. Ja täytyy ihmisen olla tyytyväinen siihen, missä tilanteessa sitä itse niin kuin retkeilee. Että tavallaan aina sitä kurkottelee kauemmaksi ja korkeammalle ja tekisi mieli lähteä sinne sun tänne Kanadaan ja joka paikkaan, mutta on tää kyllä on tässä vaan jotain tässäkin en ole koskaan niin kuin ajatellutkaan tätä paikkaa, kun mä rupesin tuossa pari viikkoa sitten Tapanin mukaan aika viime tingas päätin, että lähdin tänne ja ihan silleen katoin vaan kartasta, että tarpeeksi iso järvi vaan jostain pohjoisesta ja sitten vaan katoin, että tämmönenkin täällä näin. Ja samaa hengenvetoa pakko sanoa, antaa shout out kotiin vaimolle, koska mulla on sellainen onnellinen tilanne, että mä voin hyvällä omalla tunnolla lähteä näille reissuille. Periaatteessa niin kuin, ei voi sanoa, että ihan milloin vaan tai koska vaan ja kuinka usein vaan, mutta kuitenkin silleen, että mä käyn aika paljon näillä retkillä ja sitten vaimo on siitä ihan silleen, se ei ole mikään ongelma. Ja paljon retkeilen, mutta sitten toisaalta silloin kun mä en retkeile, niin sitten mä oon aika tiiviisti kuitenkin, voi sanoa, perheen parissa. Et mä en sitten paljon muuta tee sitten. Et esimerkiksi mä en muista milloin olisin niinku
silleen baareissa käynyt tai ravintoloissa ja tolleen, että mä käyn silleen arjessa niinku punttisalilla muutaman kerran viikossa ja sit muuten mä kyllä tykkään touhuta lasten kanssa paljon, että me ollaan esimerkiksi Peetun kanssa käyty skeittipuistossa ja tollaista niinku, että aika paljon kyllä tulee touhuttua. Tää nyt ei oo mikään tämmönen tota, et en selittele tekemisiäni, mutta tota, mutta tavallaan se, että jos joku ihmettelee, että mä retkeilen aika paljon kuitenkin, niin olen paljon poissa kotoa, niin mä oon kyllä sitten retkien väliset ajat kyllä aika tiiviisti siellä himpessä. Että tota, tää on se, mihin mä haluan panostaa, käyttää sitä omaa aikaa. Ja se on tosiaan, niin kuin sanoin, niin mulla on semmoinen onnellinen tilanne, että aina voi hyvällä omalla tunnolla kuitenkin lähteä. Ja sit kun mä muistan tota, tuoda tuliaiset ja kiittää kaikkia osallisia siitä asiasta joka kerta ja tälle. Ja sitten kuitenkin kyllä mä siihenkin uskon, että kyllä musta tulee parempi ihminen sitten siellä kotona, kun mä sit näille retkille lähden. Että taas täältä kun mä kotiin menen, niin kun on ikävöinyt tota, kuitenkin suoraan sanottuna niin perhettä, niin tota, kyllä musta tuntuu, että mä oon pikkasen mukavampi taas sen jälkeen, kun mä oon täällä ollut tota, muutaman päivän itsekseni omissa ajatuksissani. Poron käristyksen ajattelin pyöräyttää, kun jäi noita kuivattuja aineksia tuolta Ivalonjoen reissulta, niin käytetään ne nyt pois. Tää ei ole kaikkein se seksikkään keitin, mutta tota, jos vähänkin jotain muuta teet kuin vettä keität, niin oho! Kuukkeli tuli tuohon. Kaksi kuukkeli. Ei näkynyt kamerassa. Ja kuuli tämän pussin rapinan varmaan. Tässä on muuten itse asiassa kahden hengen annas. Ei pistetä ihan kaikkea. Kävi tuossa niin sanotusti vanha-aikaiset, kun kuvasin tuota, kun tein tuota poron käristystä ja perunamuusia, mutta mulla ei ollut kamera päällä, niin tuota, ettepä nähnyt sitä prosessia, mutta kuitenkin niin tein tuossa pussiperunamuusit ja kuivatuista aineksista tehdyn poron käristyksen tuossa lämmittelin ja vähän mietin, että olisin puolukoita hakenut, mutta tuota, jostain syystä ei löydy tältä saarelta puolukoita, ainakaan tuosta välittömästä läheisyydestä, mutta kaipa tää nyt menee ilmankin. Perunamuussi on kyllä silleen retkiruokana silleen aika hyvä, että saa menee kyllä tauluun toi energia niin kuin saman tien ja menee suoraan suoneen hiilihydraatteja pikatoimituksena. No, pakko sanoa, että tällä retkellä ei ole kyllä energian tarve kovin korkealla ollut, mutta aika jees. Tää on helppo tehdä, ei tarvi edes mitään kasvikuivuria. Tekee vaan normaali poronkäristyksen ja ei käytä rasvaa siinä ollenkaan. Mahdollisimman vähärasvaisen ja suolattoman. Sitten kuivaa kiertoilmauunissa tätä. Muistaakseni 50 asteessa. Korjaa tähän päälle, jos meni väärin. Mutta tämä on kyllä yksi esimerkki kuivatusta ruuasta, missä se kuivaaminen ei niin kuin juurikaan pahenna sitä. Tai niin kuin muuta sitä. Niin alkuperäistä ruokaa miksikään. Kippistä vaan sinne. Kyllä hieno ilta. Joo, kyllä se taitaa olla nyt sellainen homma, että meikäläinen lähtee tästä viettämään ansaittua vapaa-iltaa tonne telttaa. Kello on, mitä se nyt on, 19.30, eli aurinko on painunut mailleen jo ja tota, hieno ilta, istuskelin tossa ja tota, luin kirjaa ja aivan upea ilta ja aivan upea tää hiekkaranta tässä ihan siis niin kuin mä monttu auki täällä tota, vaan katsellut maisemia tänä iltana.
Mutta joo, mä menen tonne tuota telttaan ja tää homma jatkuu taas aamulla ja ennen kuin huomaattekaan, niin on se aamu taas. Näin, hyvää yötä. Hyvää huomenta. Kello on tosi vähän 7 vasta. Tässä on semmonen homma, että mun piti alun perin tehdä niin, että mä tänään melon tonne parkkipaikalle, autopaikalle ja sitten on siinä viimeisen yön. Mulla käy varmaan joka kerta, kun mä suunnittelen tommosen jutun, niin mulla käy silleen, että mä edellisenä iltana ajattelenkin, ajaisko jo huomenna kotiin, niin me sitä ainakin tehdä tänään. Eli käytännössä mä nukuin tossa. Hyvät yöunet, meni aikaisin nukkuun ja heräsin, nyt on jo aamupalakin kohta sen naamarissa. Niin mä meloon tästä 11 kilsaa vaan tonne autolle, niin musta tuntuisi tosi tyhmältä jäädä sinne niin kuin nukkumaan. Niin tänäänkin jos olisi kirkas ilma ja kaunis päivä, ja sit vois ehkä sitten vähän keksiä jotain sellaista puuhaa ja näin poispäin, mutta me jotenkin musta tuntuu siltä, että tää reissu alkaa olemaan, tai että mä oon saanut tässä sen irti, mitä mä lähdin hakemaankin, ja on vähän kolee keli taas ja tälleen pilvistä ja tihkusadetta, niin meikä vetää varmaan tästä autolle ja sitten, mutta kuitenkin, kyllähän tässä kuitenkin vielä kamerat käy niin kauan kuin reissu on käynnissä, mutta tiedoksi vaan, että seuraavaa niin kuin, teltan pystytystä ei tälle videolle enää tule. Tästä lähtee. Otetaan tosta suora kompassisuunta itään ja melotaan ja nautitaan hienosta syyskelistä ja aurinko just paistaa. Heippa vaan Tiekkaräntä, oli tosi hieno. Kävipä sillä tuuri, että tällainen hento sivumyötäinen tuuli, ettei ole tätä vastatuuli paluumatkalla, niin aina mukava melaa pienessä sivulaitasessa, niin kuin sanotaan. Tämä on vähän sellainen paikka, mistä ei kauheasti puhuta. Toisaalta ymmärrän. Mä luulen, että nyt kun mulla on semmonen 4 kilometriä aikaa tonne, tai matkaa tonne maaliin, venerantaan, niin pistän tän videon tästä pakettiin ja kiitän teitä kaikkia katsojia. Ajattelin tästä melon loppumatkan yhtäsoittoa niin sanotulla Beast Modella, eli se on näiden Bairdin veljeksien lanseerama tämmönen termi, kun tehdään jotain silleen niinku, eikä tehdä muuta kuin keskitytään melomiseen. Ihan ehdottomasti tänne on tultava uudestaan, järvi on iso. Sitten on vielä tuo alakitkakin tuolla, mutta pohjoisempana, mutta ainakin tuo just tuo tolvan selkä ja iso selkä ja mitä näitä nyt tulikaan tuossa toisella puolella, niin aivan varmasti
tulen tänne uudestaan. Tämä on kuitenkin silleen, eihän tämä nyt lähellä ole, kun asuu Helsingissä tietenkään, mutta tämä on kuitenkin silleen kanoottikatollakin, niin ehdottomasti päivämatkana onnistuu tänne ajaminen. Kuitenkin tykkään ajamisesta ja tolleen. Sitten jos menee ihan pohjoiseen, niin melkein vaatii 2 kuskia tai sitten yöpymisen matkan varrella, mutta tänne Kuusamon Posion seudulle kyllä sähköautollakin heilauttaa itsensä yhden päivän aikana. Et siinä mielessä niin kuin hyvä paikka. Huikea reissu oli. Aika tämmönen lepposa, niin kuin ei, kilometreillä ei pääse kehuskelemaan, enkä nyt yleensäkään kehuskele, mutta et ei tullut niin kuin kauhean pitkiä päivämatkoja, mutta kuitenkin siitäkin hienompia työpaikkoja ja lepposa on meininkiä. Ja sain tosiaan stillikuviikin tällä kertaa otettua ihan mukavasti. Ja joo, tällainen. Kyllä mä tästä vielä meloon kuitenkin tänäkin vuonna vielä. Ja jos nyt saisi jonkun näköistä talvimelontaakin aikaiseksi, mä haaveilen semmoisesta retkestä, että olisi jossain joella ja sitten tulisi talvi niin kuin siellä sen retken aikana, että niin saisi melon lumimaisemassa ja tolleen, mutta saa nähdä natsaako kaikki aikataulut tässä kaikkea muutakin tekemistä ihmisellä, niin töitä ja perhettä ja tälleen, niin selvästi aletaan palaamaan sivistykseen kun kuuluu. Moottorisaha ääni, niin mutta eipä tässä. Kiitoksia sulle, kun katsoit tämän videon. Ja jos on ensimmäinen kerta tällä kanavalla, niin tostahan sen saa tosta kätevästi tilattua tämän kanavan. Niin saat sitten tiedon seuraavistakin tulevista videoista. Ja oikein hyvää syksyn jatkoa alkutalveen teikäläiselle. Niin me nähdään taas. Moikka!